Jes, hyvää päivää. Mun nimi on Riku-Pekka Oksanen ja pidän tässä tämmöisen lyhyen World Blown Day-esityksen. Ja aiheena on Jyväskylän yliopistossa kehitteillä oleva tutkimusmoniviesti. World Blown Day on tämmöinen kerran vuodessa järjestettävä avoimen lähdekoodin tapahtuma, jossa Blown sisällöhallintajärjestelmä ympärille ihmiset kasaa mielenkiintoisia videoita, kuten tämä seuraava tulee olemaan. Ja sitten pyydettiin tekemään Plone-aiheinen video tässä tänäkin vuonna, ja Jyväskylän yliopistossa nyt Plonea ollaan käytetty jo yli 20 vuotta erilaisiin tarkoituksiin, web-sivujen tekemiseen, web-pohjaisten sovellusten rakentamiseen ja esimerkiksi intranetteihin ja vastaaviin. Ja tänä vuonna ajattelin esitellä tässä kohtaa tällaista tutkimuksen tarpeisiin sopivaa videopalvelua nimeltään tutkimusmoniviestin. Ja katsotaan, miltä se sitten näyttää ja mitä me ollaan tässä rakentamassa. Eli varsin suuri haaste korkeakoululla ja ehkä nykypäivänä ylipäätään on niin kuin tämmöinen tietoturvallinen aineiston tallentaminen, jakaminen ja etenkin tämmöisen tutkimusaineiston kohdalla, niin meillä on ollut sitten tarvetta rakentaa itse. Tehtiin itse, säästettiin ja tehtiin itse, koska ei löytynyt valmista. Eli sensitiivisen tutkimuksen aikaisen media-aineiston säilyttämiseen ja jakamiseen soveltuva palvelu. Ja se ei ole ihan helppo tehtävä, koska vaatimukset sensitiivisen aineiston niin kuin tietoturvalliseen tietosuojattuun käsittelyyn on tosi korkealla. Ja toisaalta media-aineisto on monimutkaisempaa kuin pelkkä teksti ja kuva, että nyt kun meillä on täällä videota ja ääntä, niin kaikki niin kuin tekniset vaatimukset niiden käsittelyyn vaikka videoenkoodauksen osalta, niin on kovia ja vaaditaan sitten ihan kunnon rautaakin sinne taustalle pyörimään. Ja toisaalta, kun tehdään tosi tietoturvallista järjestelmää ja puhutaan tietosuojasta, niin se taas sitten aiheuttaa haasteen sille, että miten sitä saadaan tehtyä käyttäjäystävällinen, että ne tutkijat sitten, jotka arjessaan tekevät nimenomaan sitä tutkimusta, niin eivät turhaudu siihen, että videojakopalvelu olisi niin kuin tarpeeksi helppokäyttöinen tai ei olisi. Eli siihenkin me sitten ollaan kiinnitetty huomiota. Ja tuossa noin 1,5 vuotta sitten tosiaan selvitysten jälkeen todettiin, että lähdetään rakentamaan itse, koska meillä on kokemusta niin kuin videopalveluiden pyörittämisestä yli 20 vuoden ajalta. Ja me ollaan tässä tutkimusmoniviestimestäkin tehty aikaisempi versio, joka soveltuu niin kuin tietyllä suojaustasolla olevan videon tallentamiseen ja jakamiseen, mutta tässä uudessa se vaatimus oli tosiaan korkeampi ja käytettävyysvaatimus myöskin korkeampi. Ja tässä sitten niin kuin käyttöliittymän osalta käytetään Plone-sisällöntäjärjestelmää. Plone-kutosversiota ja vähän niin kuin siitä näkökulmasta tätä esitystä tässä käyn läpi. Mutta ihan lyhyesti vielä tästä palvelusta itsestään, eli me ollaan tehty sitä tietoturvallinen muun muassa sillä tavalla, että se on pyörii yliopiston omilla servereillä. Sitten esimerkiksi tämä litterointi, niin se on kyllä AI-teknologiaa käyttävä, mutta täysin meidän omassa hallussa. Me käytetään siinä erilaisia niin kuin kaikenlaista semmoista niin kuin avoimen lähdekoodin teknologiaa, joka ei ole musta aukko, vaan me päästään käsiksi siihen koodiin, että mitä missäkin on. Ja semmoisia teknologiavalintoja, että ne ei ole ehkä niin kuin yhden ihmisen takana olevia juttuja, vaan semmoisia, millä on yhteisö takana tai pidempään pyörinyttä softaa. Ja toki ollaan sitten tehty kaikki tietoturvaselvitykset ja auditoitu ja
ylipäätään sitten sisällönhallintajärjestelmänä Pone on tunnetusti hyvin tietoturvallinen. Mutta sen pidemmittä puhetta tämmöisen live-demon pariin, koska se on hauskaa, niin mulla on tässä tämmöinen testisivusto. Tämä testisivusto tulee poistumaan, vaihtuu tilalle toinen testisivusto jatkossa, mutta tällä mä voin vielä näyttää tätä. Eli se peruskäyttötapaus, mitä tällä halutaan ratkaista, on se, että meillä on tutkimusryhmä yliopiston sisällä tai niin, että yliopiston sisällä ja yliopiston yhteistyökumppanien kautta kanssa. Tutkimusryhmälle luodaan prosessiohjatusti oma niin sanottu projektikansio tai projekti, jonka alle sitten tutkijat lisäävät mediasivuja. Ja se mediasivu voi sisältää sitten videota tai ääntä. Ja miksi me puhutaan mediasivusta eikä pelkästään videosta, on se, että tämän Ploneen avulla sen videoruudun ympärille voi rakentaa web-sivun tai web-sivustoa. Niin siksi tällainen termi on ollut meillä käytössä jo pidempään. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa tämän demon kannalta. Kuvitellaan, että mä olen tutkija ja mulle on luotu oma projekti. Itse asiassa mulla on täällä useampikin projekti. Ne näkyy kirjautuneena tässä. Ja täällä sitten on tämä uusi tyhjä projekti, joka mulle on tehty. Tämä tehdään sen takia näin prosessiohjatusti, että me halutaan kiinni siitä niin kuin projektin elinkaaresta, voimassaoloajasta, avainsanoista, käyttäjistä, että et niillä kaikilla on sitten se elinkaaritieto olemassa. Esimerkiksi projektilla voi olla 5 tutkijaa, joista 4 on käyttöoikeus 5 vuodeksi ja 1 on käyttöoikeus vain vuodeksi. Niin kaikki nämä me saadaan kiinni sitten siinä tietyssä prosessivaiheessa. Mutta tutkijan näkökulmasta mä tämän esittelen ja tutkija näkee tällaista. Eli hän menee täältä etusivulta oman projektinsa sivulle ja näkee seuraavanlaista hyvin pelkistetyn käyttöliittymän. Eli tämä, mitä vasemmassa laidassa näkyy, on Ploneen käyttöliittymää. Me ollaan rajattu tarkoituksella tiettyjä oikeuksia pois näiltä tutkijoilta. Eli hän näkee vaan täällä kynän kuvan ja sitten tämmöisen kansiokuva, joka näyttää sen kyseisen projektin rakenteen. Mutta tässä keskellä ruutua niin lukee, että WorldPlone Day 24 testiprojekti ja upload video or audio. Niin tästä me lähdettäisiin liikenteeseen. Eli kuvitellaan, että olen tutkija, jolla on mediaa, joka pitäisi litteroida. Se tarve on noussut tässä tämän vuoden aikana tosi, tai viimeisen vuoden aikana tosi korkeasti esille, että kysytään meiltä paljon sensitiivisen aineiston litterointia. Ja mun esimerkki nyt ei ole millään muotoa sensitiivinen, mutta otetaan tuolta joku esimerkki, vaikka tuolta. Tuosta tämmöinen Plone-infovideo ja sitten uploaditaan se sinne. Tämä nyt riippuu oman nettiyhteyden nopeudesta, miten kauan tuossa menee, mutta tämä on tämmöinen 3 minuutin video, se oli 50 megaa, mä oon nyt VLAN yhteyden päässä, että siinä muutama sekunti ehkä menee. Mutta jahka se saadaan tuolle palvelimelle, niin siellä alkaa tapahtua, koska me ollaan viime vuonna hankittu uusi tämmöinen tutkimuksen palveliympäristö tai uusi kone ja tänä vuonna vielä uudempi. Ja siellä on sitten niin kuin todella tehokkaita näytöohjaimia hoitamassa sitä enkoodausta ja muuta tekstin käsittelyä. Laitetaan tässä tuo video, minkä mä latasin, niin oli Plone 6 pikainfo. Plone 6 opastus. Riku-Pekka kertoo. Noin. Ja tämä on taas sitten semmoista, mitä me ollaan itse räätälöity tähän tämmöinen niin kuin median uploadinäkymä ja trimmausnäkymä ja muuta.
ja tuosta painetaan submittia, niin tässä vaiheessa sille videolle tehdään esikäsittely, eli sillä palvelimella se enkoodataan 360p-muotoon. Ja tässä kohtaa me voidaan tehdä sille vielä tietyt esivalinnat ennen kuin se lopullinen video sitten käsitellään. Ja täältä löytyy tämmöisiä asioita, eli me ollaan lisätty tänne tiettyjä äänenkäsittelyn filtreitä, joista voi olla hyötyä, jos haastattelutilanne on vaikka jossain paikassa, missä on taustakohinaa tai muuta. Mutta ehkä tämä olennaisin juttu näistä ominaisuuksista on tämä tekstitys. Mä tiedän, että toi mun video oli suomeksi, mutta mä haluan kääntää sen englanniksi. Mä haluan tehdä sinne puhujan erottelun, vaikka, näin niin esimerkin vuoksi, vaikka puhuja on vain yksi. Mutta tämä Whisper-puheentunnistus erottelee myös puhujat, että siitä voi olla tutkimuskäytössä hyötyä, kun sitä litterointia käsitellään. Voisin tässä kohtaa myös trimmata sen videon, mutta se nyt on 4 minuuttia, niin mä en lähde sitä tekemään. Trimmauksen voi tehdä myös myöhemmin. Ja tosta homma lähtee liikkeelle. Tässä tarkoitus on näyttää sille käyttäjälle koko ajan, että miten homma etenee, jotta ei tule semmoista tilannetta, että se käyttäjä on silleen, että pitäisiköhän tältä mennä pois tai mitä voi tehdä. Prosessi voi keskeyttää. Tuossa käytetään tuommoista promptia, mikä Ploneesta voidaan saada esille. Ja meillä on semmoinen logiikka tuolla taustalla, että ensisijaisesti kaikki enkoodaus- ja litterointityöt ohjataan GPUlle ja näytöohjaimille, jotka on huomattavasti paljon tehokkaampia kuin CPU. Mutta jos GPU-kapasiteetti on käytössä, niin sitten se fallbackätään CPUlle, jotka on nekin tehokkaita. Ja tässä nyt huomataan, että se oli tuommoinen vajaan 4 minuutin video. Ja siinä näkyy, että audioversio ja 360 video on tehty ja 720p-video sieltä tulee. Samaan aikaan tehdään sitä tekstitystä ja käännöstä. Ja kun sieltä ensimmäinen videoformaatti on valmis, niin sitä voidaan alkaa tässä katselemaan sillä väliin, kun se vielä enkoodaa niitä muuta profiileja siellä. Ja katsotaan nyt, miltä tämä meikäläisen aiemmin tallentama video, miltä se näyttää. Vähän samalta se näyttää kuin miltä tämäkin video, mitä nyt tässä tallennan, mutta siellä meillä on video. Ja kun me hetki vielä odotetaan, niin me saadaan siihen se tekstitys käyttöön. Playerissa on laadunvalinta, siellä on soittonopeuden valinta, full screen ja sitten vielä ne tekstitysvaihtoehdot. Niin sellaista sieltä löytyy. Mä lataan ton sivun vielä uudestaan ja tuolta me saadaan sitten, se itse asiassa teki jännästi, se teki ton englanninkielisen käännöksen ensin. Ja sitten se tekee suomenkielisen sen jälkeen, niin se tulee tuosta myöskin. Mutta sen voi sanoa, meillä on yliopistolla käytetty 3 erilaista tekstitysmoottoria tässä viimeisen muutaman vuoden aikana. Niin tämä Whisper X on ehdottomasti paras ja tekee todella hyvää jälkeä suomeksi ja englanniksi ja varmaan muillakin kielillä. Et se laatuero esimerkiksi Azuren tekstitykseen on selkeä. Ja pystyy jopa käsittelemään sitä, että siellä videolla on useita eri kieltä, niin se osaa poimia sieltä sitten, että no, tässä on suomea ja tässä on englantia. Ja näin. Että hyvää jälkeä tekee. No, pitäis me sitten tässä odotellessa vilkastaan vaikka meidän mobiiliskaalautumista, eli kaikki skaalautuu kivasti mobiiliin. Tälle me ei oikeastaan olla tehty mitään räätälöintiä, se on Plone 6 Volto-nimisen käyttöliittymän ominaisuuksia, että se responsiivisuus tulee. No jotain, on sinne jotain pientä säätöä tehty meidän omiin räätälöinteihin liittyen. Mutta siinäpä meillä on sitten tämä valmis mediasivu,
Ja nyt me saadaan tuolta myös suomenkielinen tekstitys näkyviin. Mä näytän sitä ihan pikkasen, että minkälaista jälkeä sillä tulee. Rullataan tuosta eteenpäin. Et jopa niinku sellaiset pitkät ja ehkä monimutkaiset virkkeet tulee nätisti. Ja sitten se osaa myös poimia erikoistermit sieltä. Jos käyttää englanninkielisiä termejä välissä, niin nekin istuu sinne aika hyvin, tai nimiä ja muuta. Mutta katsotaanpas, kuten kuvaan tekstin viereen, tämän kaltaista asetturia voi tehdä tai toisin päin. Tuossa mä oon sanonut asemointia, eli tekstykseen kuitenkin jää jotain virheitä, mutta se ei meitä haittaa, koska tässä moniviestimessä on tekstyksen editointi, ja mä näytän sitä kohta. Mutta näytetään nyt tässä välissä sitä, että nyt meillä on mediasivu. Meillä on tässä tämä projekti, jossa on yksi mediasivu. Ja tätä mediasivua ja videoplayeria voidaan täältä muokata. Ja tässä yksi tämmöinen planeekutoisen hienoja ominaisuuksia on tämä käyttöliittymän nopeus. Eli tämä on Reactilla tehty frontti. Se on tosi nopea käyttää. Ja katsotaanpa sitten tuosta. Klikkaan tätä, tai otetaan pykälä taaksepäin. Plone-kutoisessa jokaisella sivulla on asetukset täällä oikeassa laidassa. Siellä on jotain avainsanoja tai kielenvalintaa tai esikatselukuvaa ja sitten tähän videoon liittyviä juttuja. Mutta sen lisäksi jokainen Plone-sivu koostuu tämmöistä palikoista. Ja tässä kohtaa meillä on videopalikka tai videoblokki. Ja se me ollaan toteutettu sinne itse. Videoplayerina käytetään VideoJS:ää. Siihen videoon liittyen täällä on erilaisia konfiguraatioita, eli voidaan näyttää pelkkä audioplayeri, pistää autoplay päälle. Voidaan näyttää tai piilottaa kontrollit, jos halutaan. Säätää sen videoplayerin kokoa, pistää se luuppaamaan ja kaikenlaista muutakin täällä löytyy. Playback rateja voidaan muuttaa. Ja kaikki nämä on semmoisia, että meidän on kohtalaisen helppo olettaa, että tuossa videoplayerissa on ominaisuuksia lisätä ne tänne käyttöliittymään tuon Plone-kehittämisen ansiosta. Tekstityksistä näkyy, että meillä on täällä enkku ja suomi. Ja me voitaisiin tässä vaiheessa vielä laittaa niin kuin uusikin tekstitys käyntiin, tai jos alun perin tekstitystä valittu, niin sen voi täältä käynnistää. Täällä on tämmöinen vesileima-ominaisuus. Voidaan laittaa, että Word tai WPD 2024 teksti, ja mihinkään laitaan se laitettaisiin oikea yläreuna. Niin sinne tulee näkyviin sitten tuommoinen vesileima. Ja täällä on vielä tämä trimmaus, eli se on nyt vajaa 4 minuuttia, niin tässä voisi käynnistää se trimmauksi vielä jälkikäteen, että otetaan alusta ja lopusta vähän pois, jos siltä tuntuu. Tallennetaan taas toi sivu. Katsotaan, miltä se näyttää. Ja nyt oikeastaan päästään vielä siihen tekstyksen muokkaukseen, eli se on aika fancy ominaisuus täällä. Pistän tuon videon pyörimään, valkkaan suomenkielisen tekstityksen ja klikkaan tuosta vielä. Pannaan tuosta paussia. Tämä muokkaustallennussykli on tosi nopea. Pannaan siihen tuommoinen väliviiva. Sitten suosittelen tallentamaan usein, koska sinne on tosi nopea päästä takaisin. Otetaan esimerkki, jos painan Enter ja sitten keuden tekstiblogin. Jos painan plussasta, voi lisätä jonkun muunkin kuin tekstiblogin. Aika hyvää tekstitystä oli tuossa. Otetaan jostain täältä löysin sen. Joo, tuossa kohdalla 3.51 ajassa. Hotel-koodista, puhutaan varmaan HTML-koodista. Niin, katsotaan missä kohtaa se voisi olla. Tuolla HTML-koodista. Tallennetaan se.
ja tuolla se muutos nyt sitten näkyy. Eli tässä on tämmöinen niin kuin selaimessa tapahtuva muokkaus, että tuonne voisi lisätä tekstityksiä väliin ja voisi muokata näitä tekstityksen alku- ja loppuaikoja tai muuta. Mutta annetaan se nyt olla noin. Sitten mainitsin sen termin mediasivu, eli tässä nyt on videoplayeri ja tässä on otsikko ja kuvaus, mutta Lone 6 on mahdollisuus lisätä tämmöisiä blokkeja tänne. Mä painan enteriä. Tämä video alle tulee syötä tekstiä. Laitetaan tähän vaikka, että Lone 6 ominaisuuksia, palikat. Maalaan sen tekstin, teen sitä otsikon. Painan enteriä. Palikoiden avulla sivulle voidaan lisätä esim. Video, tehdään tästä listaus, elementti, video, kuva, teksti, linkkejä, tehdään tästä linkki, otetaan linkki tämän tälle toiselle, johonkin toiseen sivuun, vaikka tuonne toiseen projektiin, mikä mulla on, sarakkeita, YMS, noin. Eli hyvin tämmöinen nopea editori meillä on käytössä. Ja miten tämä liittyy tutkimukseen, niin on hyvin mahdollista, että tutkija haluaa niin kuin sen videon ympärille kertoa jotain siitä, että tässä haastateltiin näitä henkilöitä tai että tässä kiinnitä huomiota tuohon ja tuohon kohtaan, tai halutaan vaikka liittää joku liitetiedosto juuri siihen tutkimukseen liittyen, niin sehän onnistuu. Mut ehkä samalla vähän tämmöistä Plone-kutosen ominaisuuksia, eli sivu koostuu palikoista. Palikoita täällä on useita erilaisia, joilla voi rakentaa hyvinkin fänsejä, web-sivukuvioita tänne. Voidaan tehdä esimerkiksi sarakkeistoa sinne. Pannaan kaksi tekstiblokkia vierekkäin. Ja kopioidaan nyt vaikka tuosta tuota tekstiä. Noin. Ja laitetaan se noin. Sitten laitetaan tänne, että Pone 6. Mitäköhän mä laittaisin ohjeita. Siitä väliotsikko, ja löytyy avoimena verkosta, koska kyseessä avoimen lähdekoodin projekti. Projektista on ehkä väärä puhua, koska kyseessä on 2000 pyörinyt avoimen lähdekoodin yhteisö ja sovellus. Mutta näin, me saatiin mediasivua vähän tehtyä laajemmaksi, ja täälläpä näkyy sitten tämä projekti, mennään tuonne takaisin. Ehkä vielä semmoinen niin kuin Plone-ominaisuus, mikä monessa muussa sisällönhallintajärjestelmässä ei ole itsestäänselvyys, niin me saadaan tehtyä, Plonen sisältörakenne on hierarkkinen. Ja se soveltuu todella hyvin tämmöiseen tarkoitukseen, että oikeudet pitää jakaa hyvinkin tarkasti. Eli meillä on täällä tämmöinen projektikansio, jonne pääsee adminit. Sitten meillä on kullekin projektille oma projektisisältötyyppi, ja me voidaan määritellä tähän sisältötyyppiin, tähän sisältötyypin ilmentymään, juuri tähän projektiin pääsee tietty ryhmä käsiksi. Ja voidaan myös määritellä sillä tavalla, että tässä projektissa on monta mediasivua, niin voidaan määritellä, että joku vaikka väliaikainen tutkija pääsee käsiksi vain yhteen tiettyyn mediasivuun, mikä siellä on. Ja sitten me voidaan määritellä vielä niin, jos mä menen tuosta tuohon sisältönäkymään. Meillä on täällä nämä käännökset tai tekstitykset. Tuossa on toi finish, katsotaan miltä se näyttää. Me voitaisiin tekstityksiä myös muokata tämmöisenä, semmoisella simppelimmällä tekstieditorilla, niin me voitaisiin antaa pääsyoikeus vaikka vain yhteen tekstitysobjektiin jollekin kesäharjoittelijalle, jos niikseen tulee.
Eli tämmöinen niin kuin hierarkkinen sisältörakenne soveltuu tässä hyvin, ja se on niin kuin monen yksi erikoisuus tai hyvä puoli. Hyvä, katsotaan sitten, mitä mä voisin vielä nopeasti kertoa tässä. Eli tämä tutkimusvideopalvelu on nyt meillä testissä. Tarkoitus on se julkaista varsinkin pian. Ja katsotaan sitten, miten tutkijat ottaa sen vastaan. Ja sitä odotan kyllä mielenkiinnolla, että minkälaista palautetta saadaan. Ollaan valmiita sitä jatkokehittämään. Ja oikeastaan tämä tutkimus moniviestin on vain yksi ilmentymä siitä videokyvykkyydestä, mitä me ollaan Jyväskylän yliopistossa nyt kehittämässä. Eli moniviestin palvelu on meidän varsinainen videojakoympäristö. Tämä tutkimus moniviestin on siitä toinen versio. Me uudistetaan myöhemmin se toinenkin moniviestin tämän saman teknologian päälle. Käytetään siinä Plone 6 front-endinä. Ja, mutta tämmöinen opastus sitten tällä kertaa. Ehkä tiivistelmänä tarkoituksena on tehdä sensitiivisen media-aineiston käsittelyyn sopiva ympäristö, tutkijoiden käyttöön, kaikki yliopiston palvelimilla front-enditinä käytetään Plone 6 sisällönlohdintajärjestelmää. Mainitaan nyt vielä se, että me ei makseta mitään lisenssimaksuja näistä, eli avoimen lähdekoodin sovellukset, mukaan lukien Plone 6. Meillä ei ole mitään käyttörajaa siinä, että kuinka monta käyttäjää meillä voi olla tai kuinka paljon yksittäisiä videoita siellä niin kuin lisenssin puolesta on. Ja tämä on yliopistolle julkishallinnollisena organisaationa aika hyvä etu, että meidän ei tarvitse huolia, että okei, alussa voidaan ottaa 100 käyttäjää ja sitten jossain vaiheessa tulee liian kalliiksi, mitä on huomattu joidenkin palveluiden kohdalla, mutta tässä tämä niin kuin avoimen lähdekoodin lisenssimaksuttomuus on kyllä sitten suuri etu. Ja Plonen kohdalla ei tule sellaista, että sen joku organisaatio tai joku firma omistaisi, jolloin se voisi tulla maksulliksi jossain kohtaa, vaan se on tämmöinen Plone Foundation, joka on niin kuin voittoa tavoittelematon yhteisö, ja se tulee pysymään avoimena lähdekoodina jatkossakin. Eli tällainen yhteenveto World Plone Day -hengessä meikäläisen suunnalta. Kiitoksia mielenkiinnosta ja palataan ehkä myöhemmin asiaan näissä merkeissä.